Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt perjantaina taitaa olla se jäsenäänestys tuolla SDPssä ja ollaan puhuttu siitä, että miten hankala tilanne se SDPn tilanne on. Eli Sanna Marin hylkäsi sekä puolueensa että äänestäjät niin yleisesti nyt aika lailla jo myönnetään. Hänestä ei ole kuulunut oikeastaan mitään muuta kuin vaateesittelyä Flow tai jossain muualla, mutta hän ei varsinaisesti ole hoitanut sitä, maa, sitä, mandaattia, mihinkä hänet äänestäjät oikeutti tai velvoitti. Mutta nyt sitten, niin, jotta tulee vähän sanotaanko monipuolisempaa kuvaa, että minä puhun tästä äh, tuota, Antti Lindmanin ja Rista Kiurun taistelusta ja mitä siitä seuraa ja mistä sitä ei seuraa, niin otetaanpas Timo Haapalan kommentti. Ja tässä on ensimmäisenä kuva, missä Antti Lidman ja Krista Kiuri, Kiuru pitävät yhteisen tilaisuuden STPn puoluepäivillä Suomi Areenassa kesäkuussa. STPn SDPn puheenjohtakilpailu on ollut yhtä mielenkiintoista seurattavaa kuin maalin kuivuminen, poliitikan erikoistoimittaja Timo Haapala kirjoittaa. SDPn puheenjohtaja vaihtuu perjantaina. Uusi puheenjohtaja tulee olemaan eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Lindman, SDP. Sillä hän lyö jäsenäänestyksessä ylivoimasti ex-ministeri, Krista Kiurun, SDP. Näin siis Timo kirjoittaa. STPn puheenjohtaja kisa on ollut yhtä jännittävää seurattavaa kuin maalin kuivuminen. Helposti voi tiivistää, että kyseessä on ehkä koko SDPn historian tylsin puheenjohtajavaihdos. Puheenjohtajaehdokkaat ovat pyörineet demaripiireissä kesäkiertuella, jossa on ollut paikalla lähinnä puolueen omaa väkeä. Paikkansa jättävä ex-pääministeri Sanna Marinia SDP ei ole kesän aikana demarerienoissa näkynyt, eipä muuallakaan politiikassa. Ex-pääministeristä on tehty havaintoja lähinnä Flow-festivaaleilla ja milloin minkäkin värisissä, värisessä paidassa. Eli jännitys ei kohoa kattoon puoluekokouksessa Jyväskylässä. Mutta heti puoluekokouksen jälkeen SDP saattaa alkaa ainakin pienimuotoinen jännitysnäytelmä. Kyse ei ole Antti Lidmanin poliittista linjasta tai SDPn budjettilinjauksista, vaan siitä, mihin Krista Kiuru tappionsa jälkeen tähtää. Sitä ei ole epäilystäkään. Kiuru tahtoo Lindmannilta vapautuvalle eduskuntaryhmän puheenjohtajan tuolille. Maanantaina A-studiossa Kiuru antoi jo varoituksen. Hän sanoi vieressään istuneelle Antti Lindmannille, että SDPssä on jatkossa merkittäviä tehtäviä molemmille. Lindman ei kommentoinut. Osalle SDPssä se olisi kauhistus, ei vähiten Lindmanille itselleen. Huolimatta pinta pintakohteliaisuuksista, parivaljakon väleä ei voi kuvailla hyviksi luottamuksesta puhumattakaan. Muistissa on, miten Kiuru ja Antti Rinne, STP, käräyttivät yhteistoimin Lindmannin hänen etukäteen tekemistä puhuja Suosikeista eduskunnan kyselytuntien puheenvuorojen pitämisessä talvella 2015. Kiuru piti myös henkilökohtaisesti huolen, ettei Antti Lidmanista tullut pääministeriä Antti Rinteen jälkeen joulukuussa 2019 kolmen äänen erolla Mariniin. Kiuru toi puoluevaltuuston kokoukseen muun muassa kotkalaisministeri Sirpa Paateron, SDP, keskentämään sairasloman varmistamaan ja äänestämään Marinin puolesta. Kiitokseksi rinteen hallituksesta eronut Paatero saa jatkaa myös Marinin hallituksessa. Nyt Kiuru johtaa eduskonnan sosiaali- ja terveysvaliokuntaa, jota hän veti jo Juha Sipilän keskusta hallituskaudella 2015. 2019. Tuolloin valiokunnan sisäinen tilanne oli sotaisotkujen takia enemmän kuin tulehtunut. Kiurussa tehtiin jopa harvinainen kantelu eduskunnan puhemiesneuvostolle. Yhtä kaikki nyt SDPn sisältä kuuluu viestiä, että kiuru on äärettömän pätevä johtamaan juuri sosiaali- ja terveysvaliokuntaa, hänen paikkaansa on siellä. Nämä kehut johtuvat siitä, ettei Kiurua haluta eduskuntaryhmän johtoon. Vanhat edustajat tietävät Kiurun tavat ja nuoremmatkin ovat oppineet, iltasanolle kerrotaan STPn ryhmästä. Kiuru liukerteli, ää, kiurun liukertelu Silmin katsominen ja ontot muiden tukemisilmoitukset eivät enää toimi, sanoo toinen demari. Kiuru on menestynyt SDPssä pitkään eri puheenjohtajien aikana. Mutta nyt hänelle näyttää jäävän vain puheenjohtajuus käteen, vaikka hän itse haluaisi merkittävämmän pestin. Mutta sitä, että puolueetta ja ryhmää johtaisi antimagneettinen pari, ei SDPssä haluta. Se, että eduskuntaryhmän puheenjohtaja puukottaisi tuoretta puheenjohtajaa selkään tilaisuuden tullen, ei ole suotava tilanne. Kenestä sitten Lidmannin seuraaja ryhmän johtoon? Ilmeisesti halukkaita ei ainakaan vielä ole jonoksi asti, ainakaan vanhemmassa kaartissa. Kim Berg, Riitta Mäkinen, Eeva-Liina Heinäluoma. Ilmari Nurminen mahdollisuuksiin ei uskota, Nurmisen mahdollisuuksiin ei uskota, vaikka hän oli Sanna Marinin ehdokas. Kun hän yritti työntää ystävänsä Lindmannin paikalle, päämedistikautensa kautensa aluksi. Pyrkiessään SDPn johtoon neljä vuotta sitten Lindman kehui yrittäjiä. Ja hän saattaa viedä SDPtä, jos ei oikealle, niin ainakin keskemmälle vasenta laintaa kulkeneen Marinin jälkeen. Tässäkin suhteessa eduskuntaryhmän puheenjohtajalla on väliä. Eli tämä on sikäli hyvä, että tämä, nämä muut toimittajat hän ei oikein SDPn tästä taisteluista kerro yhtään mitään. Vaikka tämähän nyt on aika mielenkiintoinen. Jos ei nyt vuosisadan, niin kyllä aikamoinen taistelu vallasta ja sitten sen vallan käyttämisestä. Krista Kiuru on tämmöinen vanha kehäkettu, joka kettuilee ja tekee ihan mitä vaan selän takana ja edessäpäin hymyilee ja antaa epämääräisiä lojaalisuus ja muita lupauksia. Krista Kiuruun, ei STPn, ne, jotka tuntevat hänet, tunnu luottavan kyllä oikeastaan ollenkaan. Ja Antti Lindmannilla olisi nyt mahdollisuus ikään kuin vähän peruuttaa tätä valtavaa vyöryä, mikä tässä on ollut tässä kulttuurimarksilaisuudessa. Hänellä on kuitenkin ammattiyhdistykseen, sanotaanko vähän niin kuin normaalimmat siteet, ja ammattiyhdistysliike Suomessa nyt ei ole alun perin ollut mikään ääri tämmöinen marksilainen kulttuurivallankumouksellinen. Ja tämä voi mahdollistaa sen, että tulee, tulee ainakin jonkinlainen tuota, parempi toivo, että SDPn linja voisi vähän niin kuin normalisoitua. Mutta kyllähän vihreät ja vasemmistoliitto ei mikään viittaa, etteikö ne jatka samalla linjalla, mitä ne ovat edustaneetkin. Mutta kysymys on siitä, että Suomen kansan etu on varmasti, että meillä on jokaisessa puolueessa sellainen puheenjohtaja, joka pystyisi ajamaan asioita niin, että se olisi Suomenkin kansan parhaaksi. Pystyykö Antti Lidman muuttamaan linjansa? Nyt hän on ollut tämmöisellä haukkumalinjalla, joka on, ei ole kovin fiksua jo pitkän aikaakin, mutta oikeastaan sen aikaa, no ei, kyllähän hän on tässä aikaisemminkin ollut, mutta se on varmasti johtunut siitä, että hän on hakenut kannatusta ja laskee sen, että, että sopivasti räksyttämällä ja hyökkäämällä, Omat joukot tiivistyy ja hän saa niin semmoisia pisteitä, että hän toimii sitten tarmokkaasti. Mutta meillä on, Suomen kansalla on edessä vakavia asioita. Taantumaan ollaan menossa. On se sitten lievä tai suurempi. Se on siellä valmiina. Ja täytyy sanoa, että nyt me olemme hyvin mielenkiintoisessa tilanteessa. Jan Hurrikin joutuu hurrailemaan kovasti. Hän niin puhuu ristiriitaa, että voi kauheita. Kun hän on nyt pettynyt, kun hän haukkui tämän hallituksen budjetit ja kaikki sillä tavalla, että ne on niin kuin väärää kiristystä ja tilanne menee vaan niin kuin hankalammaksi, että liikaa leikataan ja nyt pitäisi vielä jotain elvyttää, mitä tahansa. Mutta nyt sitten, kun paljastukin, että tämä hallitus ei niin kauheasti kiristäkään, että ei, ja tämä, että tämä velkaantuminen tapahtuu, että on 10 miljardia näilläkin kiristyksillä. Ensi vuonna tilanne muussa tapauksessa, se olisi ollut tuon edellisen hallituksen ainakin 14 miljardia, ehkä vieläkin enemmän, niin onhan siinä sitten joka tapauksessa 4 miljardia. Mutta kun nämä toimenpiteet eivät olekaan niin järin dramaattisia, vaan aina kun jotain otetaan, niin myöskin toisella kädellä annetaan. Ja sitten hän jo kritisoi tätä, ettei ei ole merkitystä tämän hallituksen toiminnalla, kun ei saada aikaan, nyt siis viimeinen juttu oli, että ei saada aikaan talouden tasapainoa sen takia, että sitten annetaan myöskin etuisuuksia veroja alennetaan ja kaikkea tällaista. Kyllähän hän tietää täsmälleen, että sillä tavallahan juuri talous, taloutta saadaan elävöitettyä ja kun sopivasti myöskin veroja tuota pienennetään. Ja jos vähävaraisille tehdään erilaisia helpotuksia, niin jos sitten tehdään taas kiristyksiä ja jos se kiristyksen tarkoituksena olisi houkutella työelämään, niin ei se nyt tietysti ihan huono asia liene. Ja nyt sitten työeläkkeetkin ilmeisesti ensi vuonna indeksikorotusta ja muiden takia nousee ja työntekijöiden, työnantajien näitä maksuja on, työeläkemaksuja olla helpottamassa ja niin poispäin. Että vaikea tästä nyt on saada konnahallitusta tai sitä, että että tämä hallitus vaan olisi nyt heikentämässä ihmisten asemaa. Ja nyt olisi aika varmaan jonkinlaiselle järkevälle yhteistyölle. Ja minusta tuntuu, että Antti Lidmania ainakin vaikea nyt lähteä tämmöistä rasismijuttuja kauheasti, ainakaan hyvällä omalla tunnolla, kun hän itse on poseerannut vähän kyseenalaisissa tunnelmissa. Ja niin varmaan ei tätä natsi- eikä rasismikorttia hän nyt ole ensimmäiseksi tai luulisi ainakaan heiluttamassa. Meidän pitäisi saada se, että keskittyä todella siihen, että me saataisiin nyt neljä vuotta tämän hallituksen aikana, että se hallitusohjelmaa voitaisiin toteuttaa mahdollisimman onnistuneesti. Ja siihen tarvitaan kaikkien meidän, kaikkien puolueiden ja kaikkien niin kuin ja tarvitaan myöskin hyviä ideoita. Sen sijaan, että haukutaan tätä hallitusta, niin voitaisiin olla kertomassa niitä hyviä ideoita, mitä voisi tehdä paremmin. Ja tämä hallitushan on kuunnellut jo yli tuhatta asiantuntijaa ennen kuin se teki hallitusohjelman. Eli lähtökohta on lienee aika hyvä. Ja budjettipäällikkö esimerkiksi sanoi, että hän on, tai se ollaan valmiit järkevästi toimimaan, että jos talous yhtäkkiä lähtee niin huonoon jamaan, niin silloin sitten toimitaan sen mukaan, että taas liennytetään myöskin. Ei siinä sen kummempaa. Se on hyvä järjestelmä, että siellä on valtiovarainministeriössä aika, sanotaan, topakoja virkamiehiä myös. No, jos te haluatte minun kanssa miettiä tällaisia asioita, niin älkääpä epäröikö. Tilatkaa tämä kanava, ei edes maksa mitään ja peukutetaan yhdessä ja katsotaan mitä poliittinen syksy tuo tullessaan. Kiitos paljon. Hei hei.